Hyvää keskikesän aikaa. Päätin tehdä tässä pienen videopostauksen näin kevään päätteeksi kahdella asialla. Ensin se, että kevätkausi on pulkassa. On aika kiittää ihmisiä, joiden kanssa on saanut tehdä töitä kevätkaudella. Mahtava meininki ollut. Itse olen nauttinut runsaastakin työmäärästä siitä, että on luotettu osaamiseen. Yhtenä nostona kevätkauden tekemisistä niin nostan esille dynaamisen hankintajärjestelmän hyödyntämisen. Sain olla toteuttamassa tällaista uutta toimintamallia, pitäisikö sanoa jälleen kerran julkisten hankintojen parissa. Suomessa on 4 dynaamisen hankintajärjestelmän hankintaa käynnissä ja mä oon ollut niistä kolmea pystyttämässä. Se on mainio tapa hankkia, jos on kiinnostunut siitä, että miten ostetaan nopeasti, notkeasti, yrittäjämäisesti julkisissa hankinnoissa. Tiedättekö, se on mahdollista. Dynaaminen hankintajärjestelmä sen mahdollistaa ja mä mielellään kerron siitä lisää. Sitten toinen teema, jonka vähän niin kuin tonne syksyä varten jo korvan taakse. Nimittäin maan hallitus antoi eduskunnalle esityksen eilen uudeksi hankintalaiksi. Twitter-maailmassa julkisten hankintojen juristijoukko käy sitä nyt innolla läpi keskustelua siitä ja mä panen merkille, että siinä on vähän samaa ilmaa liikkeellä kuin aiemminkin, että puhutaan helposti niistä pykälistä. Ja nyt kannattaakin olla tarkkana sitten koulutustarjonnan kanssa, että onko kiinnostunut pykälistä vai siitä, että miten se uusi hankintalaki käytännössä, mitä se merkitsee, miten duunia käytännössä tehdään. Ja mä otan sieltä yhden nosto esille. Tämä juristien keskustelu pyörii pitkälti kansallisen kynnysarvon nousemisen ympärillä. Eli hankintalakia ei jatkossa sovelleta alle 60 000 euron hankintoihin. Ja siitä nyt sitten iloitaan. Mutta tiedättekö, hankintalain suurin muutos on siinä, että EU-kynnysarvo, siis luokkaa 200 000 olevat hankinnat, niin sen alle olevissa hankinnoissa, onpa ne sitten hankintalain soveltamisalassa tai ei, niin niitä kaikkia koskee nyt tosi vapaat menettelytavat ostaa. Ja siinä on juju, mihin kannattaa iskeä kiinni. Mä oon mielellään auttamassa siinä, mitkä olisi sellaiset hankintamenettelyt, joilla kannattaa toimia, että saa hyviä tuloksekkaita hankintoja hoidettua. Tämä mahdollisuus on nyt meille annettu kansalliseen lainsäädäntöön vapautta, niin sen seurana on vastuu. Ei käytetä sitä väärin, tehdään se tuloksen vuoksi. Näytetään, että vähemmälläkin sääntelyllä on mahdollista tehdä hyvää. Aurinkoista, lämmintä kesää. Minun voi olla toki yhteydessä kesänkin aikana, mutta mä toivon, että mahdollisimman moni voi laiturilla liplatellen varpaitaan liotella tai tehdä jotain muuta itselleen tärkeää. Pitäkää läheisistäne huolta, niin mäkin aion tehdä. Hyvää kesää!